ketkä olette saapuneet Porsche Club-festivaaleille tänne Alastarolle, Alastaron moottoriradalle. Päivä alkaa hiljalleen käynnistymään upeassa auringonpaisteessa. Safety Car on radalla. Tarkastelee niiltä osin rataa, että onko se ajettavassa kunnossa. Kaikki on, pitäisi olla kondiksessa ja hetken kuluttua starttaillaan tämä upea lauantaipäivä käyntiin. Muutama sana tästä päivän aikataulusta. Kello on tällä hetkellä joitakin minuutteja yli 10, niin aikataulun mukaisesti aloitellaan warm-upit ja vapaat harjoitukset. Ja sitten kello 11 kilpaluokkien eli GT3 Cup Challengein ja Sports Cupin aika-ajot. Siitä taas toisinpäin se, että jos se otetaan laitteella aatossa alas, missä meidän käytössä lisenssi sitten, Vaikkapa ostamassa vähän virallisia Porsche-ajovarusteita. Stand21.fi on siellä paikalla, tai Stand21 Finland nettisivu heillä stand21.fi eli Juha Westergaard tulee heti sitten Klaas Palmerin perään. Toivotaan, että jatkaa radalle tullut. Kakkospaikalla tietysti Jukka Pakari. Ja sitten Jukka Kasi sijalla 4 ja vuosina sijat 2, 3 ja 4. Nylund Pakari ja peippaili siinä Juha Westergaardia ja siinä on vähän hätäisempää letkaa takana, vaan koittaa kiinni. No näinkö nyt pääsee tämä nopeampi letka ohi? Kyllä, tuo Westergaardin ohi ei ole tulossa kukaan. Hän on nimittäin ottanut kärkeä ja karkuun. Tietää kyllä tasan tarkkaan mihin suuntaan ja missä vaiheessa pitää autoa liikutella, jotta Lintumäen elämä hankaloituu. Seitsemän minuuttia on time trialia vielä jäljellä, joten muutaman kierroksen rataa kiertää. Ja 1.24.075 on nopein noteeraus tällä hetkellä, eli numero 114.
Näin tulee sitten safety car varikolle, kääntää tuonne ratavarikolle ja sehän on se merkki, että Sports Cup lähtö on valmiina ryhmittäytymään omaan oikeaan muotoonsa ja sitten hetken kuluttua kun tullaan tähän pääsuoralle ja punaiset valot tuosta valotaululta sammuvat, niin se on se merkki, että silloin lähdetään. Näin ollaan pikkuhiljaa ja näin sammuu valot, eli se merkki, että nyt mennään. Ja siitä lähdetään. Lähtee sitä rataa kiertämään ja luonnollisesti nuo aika paljonkin nopeammat viitosluokka-autot lähtevät tuota letkaa vetämään. Siellä on Simo P. Kangas, Olli Kangas, Toni Niemelä ja Jari Olli. Jalkapölly on edelleen siellä jonkinlainen ja järjestys on tuossa muuttunut. Olli Kangas on kärjessä ja Jari Olli on kakkospaikalla. Simo P. Kangas on tiputettu kolmanneksi ja Toni Niemelä se tippuu viidenneksi asti. Tosin nostaa itsensä kyllä saman tien ohi Olli Halttusen nouteen neljänneksi, mutta nyt meni Niemelän kilpailu vähän hankalasti touhutaan, mutta jatkapölly on kova ja näin numerolla 43 Olli Kangas kilpailua viitosluokan osalta ja koko kilpailuaksi johtava herra eteenpäin. Jari Ollila kakkospaikalla 7,3 sekuntia perässä ja pienessä ruuhkassa kun tullaan tuohon ratavarikon mutkiin. Siellä on muutama 8-luokan auto edessä ja näinkö siitä kyllä se vähän kankaalle nyt aikaa maksaa tuo perässä ajelu. No nyt tullaan pääsuoralle ja Kangas käräyttää heittämällä ohi. Jari Ollila nopein Kangas sitten eroon enää kakkos- ja kolmosia välillä. Se on enää pikkasen rapiat toista sekuntia, joten kyllä tuosta vielä vitosluokan osalta kilpailu saadaan. Eli vitosluokan sijaan 2 ja 3, Jari Ollila siellä 2 ja Simo P. Kangas siellä 3. Näin tulee maaliin. Lähdön voittaja numero 43, Olli Kangas. Perässään numero 99, kilpailukakkonen Simo P. Kangas. Siinä siis kaksi kilpailun kärkimiestä ja kolmanneksi sitten tuossa viitosluokassa Jari Ollila. 8-luokan voittaja Olli Halttunen maaliin ja numero 36 Juha Westergaard, numero 25 Mikko Pakari. Numero 35 Dennis Nylund, numero 34 Anssi-Jukka Kasi, numero 31 Raimo Niemi, numero 32 Tommi Haru, numero 28 Jesse Lintumäki, numero 20 Ari Laivola, numero 33 Klaas Palmberg. Näin ollaan nätissä nipussa ainakin toistaiseksi. Kaikki 10 autoa siististi siinä rinta rinnan. Valot ovat vielä punaisella. Katsotaan hetken kuluttua. Vielä palaa punainen, nyt sammuu valot ja silloin mennään. Juha Westergaard lähtee Kari-Pekka Niemisen rinnalle. Koittaako ulkokautta sitten mennä ohi? Pääseekö? Ei ihan pääse kyllä. Kari-Pekka Laaksonen pitää tuon ykköspaikkansa. Juha Westergaard kakkosena. Mikko Pakari mielestäni siinä kolmospaikalla tällä hetkellä. Ja onko niin, että Dennis Nylund on eipä siinä mitään. Homma jatkuu. Mikko Pakaria ahdistellaan siellä oikein tosissaan. Laaksonen, Westergaard, sitten Pakari, sitten Dennis Nylund, Raimo Niemi, Ari Laivola, Tommi Haru ja Klaas Palmberg. Siinä on nyt muodostumassa hyviä pareja. Siinä on sijat 1 ja 2. Numerolla 31 Raimo Niemi. Pitkän linjan autourheilumies ahdistelee Anssi-Jukka Kasia.
Pakari polkee kulkee, koittaa tehdä eroa Dennis Nylundin ja on saanut sitä auton mitan tai kaksi. Ja sitten on tuo kaksikko Anssi-Jukka Kasi, Raimo Niemi. Heidän perässään sitten Jesse Lintumäki, Jari Laivola ja Tommi Haru on ajanut tuon. Dennis Nylund ahdistelee kyllä kovasti Mikko Pakaria. Ja nyt menee Haru rinnalle. Riittääkö kyyti? Kyllä taitaa riittää. Jesse vähän ehkä taipuu siinä pehmeästi Harulle, mutta eipä sille mitään voi, kun toinen takaa nopeammin tulee, niin ei voi mitään. Näin nostaa Tommi Haru itsensä 7 paikalle ja Jesse Lintumäki tippuu 8. Kyllä Lintumäen takana heti sitten kolkuttelee siinä Ari Laivola. Homma on ihan samalla. Nyt ollaan jo melkein siinä, nyt kosketellaan jo toisia. Nyt mennään. Nyt lähtee Nylund tuonne sisälle. Meneekö sitten saman tien tuonne pääsuoraan? Vähän jarru menee Pakarista ainakin ohi, mutta sukeltaako Pakari heti rinnalle ja kuittaa paikan takana? Kyllä. Totta kai. Siihen jää Nylundille ovi auki, niin Pakarihan kuittaa siihen sitten saman tien takaisin. Ja ei onnistunut Nylundin yritys, ei sitten millään. Ja niin tullaan edelleen. 3. paikasta on nyt oikeastaan kamppailu käynnissä. On sen verran leveäksi, että Pakari kiittää ja kuittaa paikan takaisin. Ja nyt on nyt sama show. Nyt menee Pakari saman tien tuonne sisälle eikä jätä Nylundille mahdollisuutta edes kokeilla. Lähellä ollaan, mutta lähellä ei riitä. Ei riitä millään ja kyllä ajaa taidokkaasti. Nyt on Pakari ihan yhdellä autolla kulkee tuon yrityksen sitten Dennis Pakari pientä overrantoa millään yrittämään. Kerran se onnistui ja sitten se heti sen jälkeen epäonnistui. Se ehkä hetkeksi vähän rauhoittui. Mikko Pakari 3. paikalla ja Dennis Nylund 4. Ja vieläkö sitten Nylund yrittää viimeisellä kierroksella jarruja. Näinkö sitten yrittää vielä tällä kierroksella lähelle pääsee, mutta ei taida riittää. Kyllä Mikko Pakari ajaa hienosti, ei voi muuta sanoa. Nyt menee Pakari pitkäksi saman tien ja Dennis Nylund kuittaa ja kiittää ja tuleeko sieltä vielä Kasikin ohi, kilpailun voittaja Kari-Pekka Laaksonen ajaa maaliin, Juha Westergaard toiseksi ja näin se kääntyy pitkään jaksoi Mikko Pakari taistella tuossa Dennis Nylundin edessä ja pitää sitä 3. paikkaa, mutta viimeisissä mutkissa ihan sitten keskittyminen herpaantuu ja Dennis Nylund nostaa itse 3. ja saman tien Anssi-Jukka Kasi nousee 4. ja Mikko Pakari tippuu sijalle 5. Raimo Niemi maaliin 6. Tommi Haru 7. maaliin ja täältä sitten Ari Laivolan maaliin 8. Jesse Lintumäki odotellaan myöskin, sieltä tulee maaliin tässä 9. ylittää maalilinjan näin ja sinne ratavarikolle myöskin tietoa sitten, että 10 minuuttia aikaa Sports Cup lähtöön. Samaan aikaan ollaan valmiina lähtöön, eli ollaan lähtömuodostelmassa. Simo P. Kangas, Olli Kangas, Jari Ollila, Toni Niemelä, Olli Halttunen, Juha Virkki, Paul Krugdahl, Risto Aukas, Jukka Fiskari ja niin päin pois. Valot sammuu ja silloin mennään. Näin lähtee täällä. Katsotaan minkälaista hommaa tässä saadaan aikaiseksi. Nyt on vähän savunjarrua siellä jollain ja näin päin pois. Katsotaan sieltä ensin kärkimiesten osalta, eli nuo 5-luokan autothan siellä nopeimpia radalla ovat ja nyt siellä vähän nahistellaan rinta rinnalla, mutta 11 kierrosta ajamassa, joten mitä vaan voi tapahtua. Erikoista
käynyt, onko teknistä vikaa, nimittäin Olli Halttunen on päässyt karkuun ja mielestäni aika lailla hiljaa Juha Virki tuolla rataa nopeammin siellä ajaa, joten sinällään, mutta tarkkana saa olla 8-luokan kuskit noiden sinisten lippujen kanssa. On lippumerkkejä ja sitten myös sitä omaa ajoa. Ei se ole helppoa. Paikka itselleen ajaa, mutta sitten pitää paikalla menee kohta Halttusesta vielä kierroksella ohi. Nyt on paikalla ajaa Paul Krugdahl 6. Jukka Pitkari 7. Matti Ylä-Markula 8. Markku Sjöman 9. Risto Ahokas 10. Matti Hakka. Tämän toisen lähdön korkeimmat mittalit itselleen ottaa. Ruutulippu on ulkona sen merkiksi, että maalissa ollaan. Toiseksi Simo P. Kangas häviää 3,6 sekuntia Olli Kankaalle ja kolmanneksi maali odotellaan saapuvaksi numerolla 95 Jari Ollilaa.